Flavonia, Flavors of Life. Terve taas täältä grilliltä. Tänään on vuorossa jättikatkaravut, joka on ihan mahtava raaka-aine. Ja sen kanssa mango chutneya. Oikeastaan me ei tarvita muuta kuin pari kattilaa, paistinpannu. Me tarvitaan joku sekoitusastia ja homma siinä. Raaka-aineeksi sitten tarvitaan tietysti jättikatkaravupyrstöjä. Tässä on nyt tällaisia kuorellisia. Sitten tarvitaan mangoa. Sitten tämmöistä chilikastiketta, makeata taimalaista chilikastiketta ja tietysti niitä soijaa, seesamöljyä ja valkoviiniä. Tässä on nyt valmiiksi sekoitettuna kuutioitu mango, chilikastike ja tuo valkoviini. Eli nämä heitetään kattilaan ja ruvetaan keittelemään. Sitten me tarvitaan vielä seesamsiemeniä, jotka paahdetaan ja heitetään sitten noiden jättikatkaravojen päälle, kun ne on valmiita. Mutta losautetaanpa kattilaan ja laitetaan kiehumaan tämä mango chutney ihan ensimmäisenä. Eli tässä on nyt idea, että tämä mango chutney keitetään sillä lailla, että se mango pehmenee ihan kunnolla ja sitten sen jälkeen itse asiassa jäähdytetään. Se voi syödä haaleena tai ihan jäähtyneenä, mutta pehmeneminen on tässä joka tapauksessa homman nimi. Samalla valkoviinistä häipyy alkoholit pois. Sitten siirrytään jättikatkaravun pyrstöihin, eli mä marinoin niitä pikkasen tuolla seesamöljyllä. Tai en mä tiedä voiko sitä sanoa marinoinniksi, mutta saadaan öljypintaa joka tapauksessa. Nämä on sulatettu hiljalleen jääkaapissa. Ja idea siinä on se, että kun ne on jäisiä, niin laitetaan jääkaappiin, niin hidas sulatus lähtee nestettä mahdollisimman vähän pois. Seesamöljy taas antaa semmoisen paahdetun hyvän maun. Mä laitan sitä näihin jo valmiiksi, niin eivät pala sitten tuonne grilliin, kun heitetään ne sinne hikoilemaan. Ja sitten kun seesamisiemeniä lähdetään paahtamaan, niin pannu pitää ensinnäkin olla jokseenkin kuiva. Ja pyrkimys olisi se, että sitten kun ne paahdetaan, niin ei niitä polteta laisinkaan. Eli pitää olla siinä vieressä kuiva pannu, ei rasvaa. Ja sen jälkeen paahdetaan. Niihin tulee vähän väriä ja tulee myös vähän makua lisää. Okei, nyt meillä on tää mango chutney sillä, että se pikkuhiljaa alkaa kiehua. Siinä ei tosiaan hirveän kauan kestä, kun se kuplii, mutta kun meillä on vain yksi sivukeitin tässä, niin tehdäänkin sillä, että siirretään tää kattila tänne grillin sisään ja otetaan nämä meidän seesamisiemenet paahtumaan. Nyt tosiaan kannattaa olla tässä vieressä, koska sitten kun ne paahtuu liian kuumiksi, niin sitten ne palaa ja se tapahtuu todella nopeasti. Tämmöiset jättikatkaravut kypsyy tosi äkkiä, eli niitä ei tarvitse grillata kuin ihan muutamaa minuuttiakaan per puoli. Nyt kun se on vähän öljyä, niin tulee pikkaisesti lieskaa, mutta se antaa hyvän soundin tähän meininkiin. Tietäisittepä te siellä ruutujenne ääressä, miten hyvä tuoksu täällä on. Vielä ei ole keksitty sitä, että pikselit tulisi jostain laitteesta sillä suoraan nenään tietokoneen vierestä. Okei, nyt on ollut 5 minuuttia nämä jättiravupyrstöt täällä grillissä. Ja otetaan pois ne, antaa jäähtyä sen verran, että pystyy sormin kuorimaan ne pois. Ja sitten vaan kuoritaan ihan kuumiahan nää on tietenkin. Otetaan jalat pois myös. Siinä voi jättää ton hännän ihan hyvin, niin siitä saa sitten otettua kiinni kun syö. Jos näitä käsin haluaa napsia. Sitä paitsi se on kivan näköinen. Tämmösiä niistä tulee. No niin, sitten on kuoritut skampit eli jättiravupyrstöt. Nyt ne maustetaan. Käytetään soijakastiketta. Roiskiminen toimii tässä tilanteessa ihan hirveän hyvin. Sitten laitetaan vähän lisää seesamöljyä pintaa. Näin. Sitten kevyt sekoitus. Ja nyt meillä on ne paahdetut sesamisiemenet valmiina. Laitetaan vähän tänne päälle ja sitten kunnon sekoitus. Sen jälkeen tehdään annos, joka on tietenkin tällä kertaa gourmet-piperrystä. Tää on aika tulista tää meidän chutney. Niin ensinnäkin ei laita ihan kauheasti sitä ja sitten ei laita myöskään silleen, että se olisi noiden rapujen niin peittona ainakaan. Laitan mieluummin tänne ympärille. Näin, ehkä vielä vähän lähemmäs tonne. Ja
Siitä tuli hieno! Joskus se on hyvä tsäkä kokillakin. Tällä kertaa jäi kokillekin yksi maistiaine ja kyllähän mä näitä voisin syödä enemmänkin. Ei muuta kuin hyvää ruokahalua ja jatketaan grillailua taas sitten kun jatketaan. Sairaan hyvä.